on toisessa kädessä. Moi YouTube, en mä tiedä joku kuuluttaisi. Moi YouTube, tässä on Manolo ja Tomi. Tänään me tehdään YouTube-video. Tänään on meidän ensimmäinen kerta olemaan yhdessä. Hän pelaa mun tädillä, joka on mun toinen tyyppi. Niin me aloitetaan tekemään vaan leikittyä. Mä mennään. Ai! Anteeksi, mä yritin mennä oikein. Mäkin saan lyödä sit. Joo, lyö vaan täysin. Ei tehdäänkö sotaa? Ei tehdä, sit meidän kamat hävii. Näitä oli aika vaikea saada. Onks tässä jotain? Missä sä olet? En mä tiedä, mä katon Niin keittiö. Onks tässä keittiössä mitään Siellä syötävää? ei oo, mä katoin. Tomi, miksi et oot vaan ottanut ruokaa? Entäs jos meille tulee... No sulla ei ole ruokaa. Okei. Ota mua. Tomi, mä menen ulos järjehtämään vähän asioita. Mä järjähdän toinen naapurikoti. Ei kukaan edes asu tuonne sisällä, ei sisällä edes ole mitään. Mä ajattelin asua siellä. Sun kaveri teki sen ja sanoi järäytä. Ei se haita, jätässä se kuolee. Eikä sä sitten tätä itse. Lähe pois, Creeper tulee, se järähtää meitä kaikki. Missä sä oot? Tuu oveen, tuu kotiin sisään. Nopee. Ennen on liian myöhään. Ovi kiinni. Okei, YouTube, me olemme turvassa. Jep. Ei monta minsaa, tää on nyt ollut 1 minsaa videota. Ai! Ai mä tipuin, no isolta. Heidi, tuu sisään. Miksi sun pitää sanoa sitä? No, tuu sisään nopsaa ennen sut tapetaan. Näissä onneksi tässä on vessa, mun piti mennä vessaan tosi kovasti. Oota, mun pitää istua siihen vessaan. Oota. Mä en tiedä, miten mä pääsin. Joo, nytten. Okei. Mä oon nopea tulossa, mut kun mä en pääse. Okei. Nyt just alkoi sataa. Olit sä täällä vessassa? Joo, mä olin vessassa, mulla oli kova vessa. Hyvänen aika. Ja sä oot. Tässä. Istun ruokapöydällä. Joo, muokin on näin. No istu sit, niin kuin mä istun. Joo, mä istun tässä. Et sä voi istua pöydällä. Lähde pöydältä pois. Hei, tehdäänkö vähän pikkusta sotaa? Ei. Senkin. Mä rosvo. Senkin tulee tänne. Tulee, mä haluan lyödä sut. En mä tiedä. Miten yläkertaista päässä? Nyt maistot tätä. Nyt maistot tätä. Et, maista. Ei nyt tehdä sotaa ennen me kuollaan. Joo. Mä ajattelin mun pelillä. Se on pelilaikaa. Se et voi edes liikkua. Sulla on okei, älä nyt. Ei tehdä sotaa, koska tästä voi kuolla. Armorit voi lähteä. Mikä huone tää on? Ja huone ihmettä huone. Kirjasto. Joo. Hei, mitä peli teki? Ei mä tiedä. Mä menen kirjastoon. Mä menen katsomaan ulkona, koska en mä tiedä miksi katsoisin ulkona, mutta mä vaan haluan katsoa. Missä oot? Mihin sä menet? Mä ehkä vessaan, kun mä en mene käydessä. Mä menen ulos. Ei, sitä pääsee ulos. Oh, siellä on Creeper tuossa ovessa varmaan. Oven edessä. Mä en tiedä. Mene yläkertaan. Missä sä oot? Ai. Sä olit oven edessä, kun mä olin Oliko pakko? Sä olit oven edessä. Mä olin järjestetty, kun sä olit siinä edessä. Mä menen tuonne isoon taloon. Hei, tuut säkin sinne. Me samalla, mä haluan jäädä kotona. Ihan sama kohta on ilta, me pitää rupea nukkumaan. Ja missä? Ei meillä edes ole se. Creeper! Ei sä kuolet! Mulla oli armuri. Hyvä juttu vaan. Ota mä ampun hirviöt parvekkeelta. Tipuin ikkunalta. Hei, muutetaanko tänne? Mulla on vähän HP:ta. Mulla on melkein puoli HP:ta. Mä ainakin muutan. Mä voisin muuttaa sitä. Tai en muuta, tää on liian surkea. Ihmiset pääsee meidän ikkunasta. Mä menen vanhaan kotiin. No on pakko rikkoa tietä. Mut tää koti ei ole hyvä.
Okei, tuo sit joku kotiin, koska niin. Tää ei ole koti. Mun oli pakko tulla täältä, koska muuten mä olisin hävinnyt kamaa. Ja mulla on näin vähän HP:ta. Come on. En mä voi mitään. No en mäkään. Mun on pakko eleillä näillä HP:illa tää videolla. Missä se järäytyspaikka on, jos sä järäytit? Mä oon sen järällä. Hei, mä oon täällä. Älä liiku. Mä oon täällä, jos lukee se. Okei, älä liiku. Mä oon täällä uuteen vieressä. Nyt on ilta, hitsi. Ei mulla on nälkä. Oota, mä tuun keskelle. Runko. Ei, tässä on se, missä on miekka. No ei, sä oot tuossa. Onko se tässä? Joo, mä löysin sun. En löytänyt. Mä oon täällä, jos lukee. Okei. Mä oon siellä, jos lukee se teksti. Sä oot ihan siellä. Noniin, mä Sä oot sen taaksessa. Älä liiku, et liiku. Ja missä sä oot? Älä koste siihen. Mä näen sut. Tää sieltä tulee. Ja tossa Ja sä rauha. oot. Nyt mulla on tän verran HP:ta. Onko sä valmiina? Amputaan hirviöitä. Missä niitä hirveitä? En mä ottanut. Jos löydetään. Mulla ei ole jouskaria. Mulla ei ole jouskaria. Miksi et ottanut? Ups. Miten? En mä edes ampunut sua. Et. Älä Mä se. sanoin, että mä otan sitä mukaan. Älä tai se saa tää päähän. Okei. Okei. Se on mun miekko. Ammuit sä? En. Oota, mä menen vessaan. Yes. Sä voit pelata sen aikana. Okei. Kohta mä tuun ton. Olen nyt missä se on kaverilta. No! Tapoiks mä sua? Anteeksi! Okei, en mä ota sun kamoja. Mä jään tässä. No miksi sä kukaan lyit mua? Anteeksi, kun mä yritin sanoa, että kun mulla oli puoli HP:ta, mä yritin kertoa, että mitä vitsiä mun peli on. Kato, kaikki sun kamat ovat maassa. Joo, mä tuun mitä Ja mä otan. Mun tässä kirjassa on. on. Okei. Olen tässä welcomen takaisin. Tervetuloa takana. Okei, YouTube. No! Ootko? Mitä? Mitä lähtee joku ampumaan? Ai, pitääkö sun lähteä kotiin? Okei, heippa. Otin joku ampuu. Hei. Ai, oikein kotissa tai Minecraftissa? Oikein kodissa. Okei, hei. Meillä. En mä pääse. Mä kysyn. Niin mä sanoin. Aina sä haluat kysyä taas. Moikka. Tuu meille. Läli YouTubeen. Mä oon kaikki sen kamat. Ja ei se voi mitään. Hei. Hei. Älä. Hei. En mä vielä ollut valmiina. Mä en tiedä mitä voin käyttää. Nyt mä kuolen. Annetaan vaan kuolla. Kokeile just tämä kultaisia toimii.
Se asia oikeesti autoi. Missä mun kamera on? Ai jos se lähti kotiin. Mutta olla tässä illaksi. Ei mä voi mitään. Anteeksi, mutta et sä tee mitään. Mikä ihme restorantti tää on? Älä luule, että oot hyvä koira. Dilette mua. Ja et edes mitään. Sekin saa lupaa. Ja sit huomenna mä teen video Moving in with my friend. Jota muutetaan mukaan. Vitsi, paperi kuoli zombista. Hyvin Tommiolta luka. Moi. Pääsitkö sä? Joo, vielä puoli tuntia. Yes! Pelaa, mut Tommi, muista, sä kuolit. En mä tiedä, mä en ottanut sen. Mä jätin sen, missä se on. Tomi, mä otin sun kammat, ei zombit ota. No? Olen vielä pelissä, en mä lähtenyt pois. Tuppuin! Mä vielä pelaan. Mulla on sun kamoi. Ota YouTube. Tästä tuli vähän ällättävää, eli... Okei, YouTube, jotakin tapahtui. Ota. Tomi, onko sä pelissä? Ei, kun se pädi ei. iPad ei toimi. Joo, sori. Mitä tapahtui? Mene taas peliin. En mä pääse. Miks? Mun pädi sähköä. Mit? Onko sä pelissä? YouTube. Niin. Mun pitää loputtaa tää video tähän, okei? Eli moro.